päin kuuskiesi Japanist. Palmi workki, rulla edes takasi. Tarvi plugi, joka kylläs tarvi satanit. Tarvi biitin, mikä släppää niinku avari. Niin et beissi potkii, kun satana karatekin. Aio homman taas, et ruven on sieltä Japanist. Hyvä. Nyt katsotaan, pysähtyis vaikka niinku... Vaikka siinä, pysähdy siihen. Niin katsotaan, joo. Tuohon missä noi autot. Joo, joo, about, about. Tuohon missä autot linjaa. Ja sitten sä voit koittaa, nostapa kerran ylös. Silleen, jos sä nostat ja käännät samalla alas kameraa. Noin, oi, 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 oi. Jussi, voit lähteä kävelemään. Otetaan uusiksi vielä, nousi vähän hitaammin. Mä ammun tällä hetkellä Kube-autosta savua meille tuonne taustalle. No herra savu. Eli teet työtä, jolla on tarkoitus. 3, 2, 1, lähde liikkeelle vaan. Voit katsella vähän muualle sivuille, jäis. Yksi tuttu frendi niin kuin hoiti nämä kaikki tänne paikan päälle, että se tuntee enemmän noin autoporukat. Jengi tuli tällä vaan joka puolelta Suomeen jopa. Mitä kiesi? Tää on nää henkimaailman juttuja jotenkin. Ei muuta sitä tavallista. Haluu kämpään kuuskäsi Japanista. Joka kylästä oli sataniit. Tarvi kaikkea muuta sitä tavallista. Tää on Toyota Granvia. Suomessa tunnetaan Hiase nimellä. Siinä on Land Cruiserin moottori, 3-litrainen turbodiesel, vähän piristetty. Sitten siihen on pantu ilma-alustaa, vannetta, vähän teippailtu ja vähän sisusta on maalailtu ja poppia laitettu kaiken muusta. Käy läpi ottaa semmoista täältä kuvaa. Mutta se näyttää kivalta, kun se ei tule ihan tota siihen suoraan linssiin, koska se jää niinku leijaille tonne, mutta eihän sitä nyt voi mitenkään niinku tuuleherraa olla. Ei sitä vaan kontrolloida liikaa. Haluatte jotain massiivista, kun muutenkin on jo niinku, ensinnäkin saatiin nämä autot mestalle. Tarvittiin joku aukea tila, missä ei ole muita autoja, missä ei ole ketään muuta. Niin tämä kontti, nämä konttiseinät ja muu, niin tuo vähän semmoista suuruuden tuntua tähän. Toi taivas vasta nyt niin, antaa vähän. Pitää katsoa tuolla lähempään sitten vielä. Voi. Eli periaatteessa sama kuin äsken, mutta tosiaan nyt saa olla vähän eloa ja ei tarvi olla ihan paikoillaan. Tyyli on vapaa, mutta näyttäkää hyvältä. Siis. Ne on legendaarinen. Se oli jo silloin, kun itse ollut ihan junnu. Niin se, on ollut, no se on ollut kyllä siitä asti varmaan, kun Selli on siihen rakennettu. Autotyyppiönnästä. Yes, ja voi toimittaa! Nyt varmasti. Nyt saa paussailla sit ihan kameraa ihan fiiliksen mukaan ja fiilistellä stykään. Kaikkeen muuttu sitä tavallista. Halu kämpään kuuskesi Japanista. Halu kämpään kuuskesi Japanista. Hyvin mennyt. Vielä muutamat autot tässä lokaatiossa ja sitten on vielä yksi kopteri, kun ne autot poistuu, sit varmaan saadaan makeen letkan, kun Peti ottaa taivaalta käsin. No kyllä mä pystyisin, joo, tossa on noin liikenneympyrät. No niin, kopteri lähtee. Eppä ei mitään paineet ykkösellä purkkiin. Joo. Joo.
Ai ai. Sitten niinku oli tarkoituksen mennä tohon viereen vielä yhteen spottiin ja sit siinä vuokin tunneli ottaa semmonen Need for Speed henkinen skidikohtaus. Joo, nyt on ekat manishotit purkissa ja otetaan pieni tauko. Täällä ei ainakaan syöty koko päivänä mitään. Voidaan, me ollaan siis kuvaa uutta sinkkuu, uuden sinkun videoa. Biisin nimi on Sata. Joo. Hullui kiäse ei ollut tänään mestoon. Japanilaiset autoa. Joka malli. Aika fiiliksis. Venaile, että mitä tästä tulee. No, oma niinku alkuperäinen idea tää oli mulla jotenkin visiona, vibeina biisistä. Ja sitten kuvaustiimi lähti jalostamaan mun ideoita ja viemään eteenpäin. Heitti noita lokaatioita ja kuvauspotteja. Niinku yhdessä loppupeleissä tehtiin ns. Toi kässäriä homma porukalla. Ja sitten saatiin toi automaailman jäbä vielä Ken Messiin. Isot propsit äijälle myös sinne. Saatiin hulluja autoja mestolle, niin kuin sanoin. Aika paljon. Kiitos vielä ihan sulle asti. Joo. Okay. Ehkä vähän ineenkin, katsotaan. Let's do it! Tehdään. Kun käy nyt asiat, ollaan tullut tunnelista ulos oikealle ylös. Ryhmittäydytään uudestaan ja lähdetään takaspäin. Niin sitten ihan sama asetelma periaatteessa. Sama järjestys, missä olette ollut aikaisemminkin. Noniin. Joo, nyt näyttää hyvältä. Haha, vitu kova. Hyvä. Siis tässä oli... Ei mitään, jatko tämmöstä vieläkin. Joo, ne on ihan sairaan. Mä lähdin tästä tunnelisuun niinku heti oikealle puolelle. Yes. Eli nyt kun me tullaan tunnelista pois, niin noustaaks me takas niinku tänne? Vai onko se niinku siellä päässä? Ne on siellä päässä. Okei, okay, mut onko se liittymän jälkeen vasta? Heti. Eli tunnelin jälkeen, kun tulee oikealla se liittymä, mistä me äsken tultiin ylös, niin ootteks te ennen sitä, että jatketaan siitä suoraan? Okei, eli me voidaan nousta siitä liittymästä taas. Nyt näyttää maukkaa, nyt vaan kato kuvaa vielä. Oi. Joo, hyvä. Joo. Lähemmäs Kivi. Hei, nyt pitää päästä lähemmäs. Kato niitä liekkejä viski. Alemmas kuvaa, siinä. Lähemmäs! Kaikkea taiteen eteen. Mitä ikinä se vaatii on matka finaaliin? Haluu se shotin? Valoa kansalle. Kun mennään siihen tunnelin suulle, niin aja heti vaan viereen. Aja niinku rinnalle. Vaihoin 24. Joo. Nyt on hyvä. Muut kuin sitä tavallista. Jep, siinä on vähän ehkä jotain niinku toista kättä voi nostaa ratista ja heittää vähän jotain skidin movie, mutta muuten oli helvetin hyvä. Samanlainen vaan. Yes. Kuuskia sen jakamassa. Edes takasi. Se on hänäs. Niinpä just näin. Oi, käykää tsekkaa biisi, niin kaikki mun biisit teidän pitää käydä tsekkaamaan. Tarvii rappivideoa, jos tarvii autovideoa, jos tarvii mitä vaan videoa, niin Ringaling 21 Media. 21.fi. 21.fi, sieltä löytyy. Oi. Siitä suoraan GTI-mäkä sinne. Joo, napalmiin. Se oli kans mun mielestä kiva, että siinä kun se kakkosversio alkaa, tulee, kun mä aloittaa, niin sit se välähtää se kreidi silleen pimeän kautta siihen toiseen. Yes. Ville viitti sitä vähän vielä tuota kreidiä kattoo. Voitais vähän tuo vähän liian flättiä toi kuva. Jos viitti ruuvaa vähän. Kyllä vois. Mennään sekka. Joo. Mitä sä haluat mä teen? No vähän jotain syvannin sävyä vähän lisää. Otan mä tätä vihreät pois. Joo. Okay.
Olisiko siinä? Oho! No, se alkaisi näyttää aika lailla. Joo. Aika kova. Hei, kiitos paljon. Eli te nois, mesta noin. Yes. Sitten tässä duplikeetti ylös. Joo. Sitten laita siihen. Fast. Niin, onko se fast blur? Se on aina tietysti. Tää hyvä. Oh. Oh, näin luodaan taidetta ala Kaulus International. Skidi keyframeja ja highlightia. Vitsi, tästäkin tämmönen yksityiskohta niin kuin tässä shotissa. Kamera ajaa taaksepäin ja sitten on pieni digitaalinen zoomi eteenpäin. Luodaan tommonen hieno illuusio tuohon taustaan. Joo, eli näin ne syntyy tosiaan, jos tarkastelee niin kuin tässä tätä asetelmaa, mitä nämä autot on. Näyttää ihan hyvältä ja Kube on keskellä ja kamera kuva täältä suunnasta, niin tässä on tota mun ensimmäinen luonnos. Yes sir, 921 toimittaa. Shout out Kube, käykää tsiigaa Kube 100 video YouTubesta, käykää kuuntele Spotifysta. Clutch. Shout out Klangi. Shout out.